Hetkinen. Kato ensin, että oli taas niitä jotain vitun... vitun scary shittiä, mut... Olikin onneksi vaan joku vittu ihme viho, vitun vitu vihollinen. Joo. Ei mennä tonne vielä. Käydäänkö katsoa täältä. Mitä kivaa löydetään. Löydetään pimeyttä. Body armori. Tähän saa vähän paremmin panoksia tän peli aikana, mutta taidaan kulkea tän kanssa. Miten muuta, saako tähän... saakohan tähän Iron Sightia? Tää on vähän... tuntuu... useammissa pelissä tottunut siihen, että niinku tähdätään tosta... tähtäimestä eikä mistään... mitenkään tollain noin. Tässä tää tähtäys on. Se on varmaan se jossain asetuksessa kuitenkin sekin. Sekin. Saa sieltä muutettua sen. Ai perse. Mitäs tässä heitetään käsikranaatteja? Tolla. Sori, että nyt olin taas hiljaa tässä hetken aikaa, kun piti vähän pelaa. Mitäs? Ei vittu. Kiva taas tämmönen... vitun... vitun äpärä tunneli. No joo, ei se ollutkaan paha. Ai. No se loppui siihen. Eikä siinä muuta kuin... katso taas. Saada nää tästä. Katsotaan minkälaiseen kohtaan tästä tullaan. Joo. Mä luulen, että se on tää hyvä lopettaa nyt. Taas lopettaa. Mutta ne pitää vaikea. Tää on tosiaan ensimmäinen Let's Play, mitä mä ikinä teen. Varmaan näkee mun kanavaltakin. Niin. On vähän. Ei oo vielä oikein tiedä, miten näitten hommat pitäis mennä tai... ei ole siltä erikoista olekaan. Mulla itellä vaan ei kärsivällisyys siihen riitä aina, että odottelee joku
6 tuntia, että saa vaan puolen tunnin materiaali nettiin. Tämä kuitenkin megane uploadi, niin kyllä se pitäisi riittää. Tai no, pitäisi. Jos ne on jotain gigavideoita, niin siinä kestää yleensä aika pitkään. Mut joo, ensi kerta.